sen asian, että siinä keskuksen läheisyydessä on ihmisillä kiinteitä omaisuutta, jonka arvo tulee ihan selkeästi jälleenmyyntiarvo romahtamaan sen takia, että sen tulee keskus johonkin läheisyyteen. Ja tämä aiheuttaa aivan olennaisen turvallisuusriskin. Tämä on aika mielenkiintoinen seikka, että nähdään, että miten te hyvitätte näille ihmisille sen asunnon menetetyn arvon siitä, että ne koittavat myydä sitä asuntoa sitten jossain vaiheessa, joku nuori pari tai joku muu. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon ollut turvapaikanhakijoiden kanssa tekemisissä. Mulla on turvatonta olo, ihan oikeasti. Ja suuri osa tästä päästä on suomalaisia. On se varallisuutta siihen, että maksatte sen erotuksen, mitä joku ihminen häviää kiinteistökaupassa. Maksako SPR vai Kultasen? Tämä oli kysymys. Ei, vähän. Lue kolonia! Turha tämä pedofilia on kiikon! Nämä on tosi asioita. Oletko sinä henkilö? Esko Laaden. Ja sinä ikäisen sun perheenjäsenet jollekin tapahtuu jotain. Nyt hiljaa siellä takariviin. Joka olisi vältettävissä sillä, että niitä ei oteta. Oletko valmis ottamaan henkilökohtaisen vastuun? Koska mä jumalauta tän yleisön edessä vannoin ja vakuutan. Yksikin mun perheenjäsen, jos se tavalla tai toisella vahingoittaa, mä tuun henkilökohtaisesti ottamaan 10. Ja, jag skulle vilja fråga lite i samma banor, men jag skulle vilja veta hur vi andra liksom invånare och de som kommer hit, de här nya människorna, hur deras säkerhet ska tryggas när det verkar finnas en massa riktigt idiotiska våldsbenägna människor, också bland oss som jag är ganska chockad över. Så jag skulle vilja veta hur polisen och staden och alla liksom ser på den här frågan. Hur tryggas vi och de nya människorna? Bra fråga. Päivisaarinen ja asuinvekos ja muutama sata metrikäistä suunnitelmista pysyvästä vastaanottokeskuksesta. Ja totta on, että tilanne tuntuu kauhean uhkaavalta. Ja varsinkin meistä, en tiedä kuinka moni täällä asuu oikeasti siinä lähellä. Mutta on myöskin niin, että mielestäni pitäisi kysyä myöskin niiltä ihmisiltä, joiden elämän tämä tulee juustamaan myöskin siinä vastaanottokeskuksen läheisyydessä. Eihän mekään voida kaikki tehdä ihan mitä sattuu. Meidän täytyy kiristää niitä turvatoimia, koska raiskaukset, mustaraiskaukset, ne tapahtuu pimeällä myöhään. Ja kaikki väkivallat, jos harvemmin on päivällä ketään näistä mitään turvaa. Meidän täytyy ehdottomasti tehdä semmoinen järjestelmä sinne vastaanottokeskuksiin kaikkien, joka ainoa koki Suomessa. Että se on 9 kiinni ovet, ja jollei siellä olla nimenhuudossa, niin se on välittömästi etsintäkuulutus. Koska ei tää voi näin mennä. Koittakaa nyt Herran Jumala tajuta, että siellä on sodassa häirityneitä tappajia vastassa. Täällä kaupunginhallituksessa me oltiin yksimielisiä siitä, että tuo Valvonin kiinteistö sopii hyvin tänne. Mä haluaisin idioittaa iloissaan siitä, että tänne tulee lisää ihmisiä, niin kannattaa voittaa oma kelponsa tutustua näihin ihmisiin. Meidän lapset oppisivat, meillä on aika iso vastuu vanhemmina myös opettaa lapsia. Mä anna lapsia sinne. Nämä vaan anna lapsia. Mä hyvin mielelläni ja mun lapset menee todella mielellään tutustumaan näihin. Ja mä oon todella iloinen siitä. Jag tänkte bara säga att det där, jag kan inte sätta mig in i den här situationen som våra gäster som var från Nabo här idag. Vilken känsla de hade när de for härifrån, men ni ska tänka att de gick alla härifrån gråtande. Vad säger jag?